Tervetuloa! Minä olen Erkki. Tervetuloa minunkin puolestani, minä olen Jorma. Ja tervetuloa näihin Miss Hirvi 2013 kisoihin ja päästään ehdokkaat lavalle. Tämä olla Petra. Hän on hyvin kiltti ja kaunis. Hän asuu sängyssä ja hän syö suklaata paljon. Tämä on sitten vuorostaan Inkeri-hirvi ja hän asuu sängyn alla ja syö paljon popcornia. Tässä ollaan Jenni-hirvi. Hän on tämän kisan Robin-hirvi. Anteeksi, olen sanomassa kaunein. Tässä on vuorostaan korvatunturilta karannut Jenna. Ja hän haluaa asua roskapöntössä. Tässä olla meidän Miranda-hirvi. Hän asuu kerrossängyn 3. kerroksessa. Seuraava hirvi. Tämä on siis yleisin hirvilaji, eli hopasuu, ja hänen nimensä on Amanda. Hän asuu roskakorissa. Tämä olla Anni-hirvi. Hän on A-kirjainen rakastelija. Hän rakastaa A-kirjaimia. Tässä tulee meidän ehdokkaamme selvästi vähän ujo. Hän asuu puskassa ilmeisimmin. Ja error, emme voi kertoa enempää. Tässä olla meidän Petteri. Hän ei ole kuitenkaan Petteri Punakuono, koska hän asuu korvatunturilla, mutta tämä tervatunturilla. Ja tämä on vuorostaan hyppelehtivä hirvi. Ja hänen nimi on Hyppyheijari. Ja hän asuu Kikkulitunturilla. Eikö ollutkin mahtavia hirviehdokkaita? Kyllä. Voittaja oli hirvi numero 8. Ja hänen nimeä ei sanottu, koska hänellä ei ole nimeä.